is a sign that says, tulen heti, which means I'll be right there. The book itself is called Kuinka sitten kävikään. It's written by Tove Jansson, and it's a book about Mummeli, Moomin Peikko, and Pikku Myy. It's published by sense that it has these cutouts throughout the book. And it's been given to Sanna from Godmother on the 5th of December 19. This book is special is that it's signed by Tove Jansson in 91. And just as a reminder, sitten kävikään. And the translation to Finnish has been made by Hannes Korpi Anttila. So sit back, relax, watch the beautiful pictures in the book. On kello 5, kun varhaiseen kaupasta maitokannuineen käy kotiin Muumi Peikko pieni. On pitkä taival metsätien, puutko olkoon korven kohisee, kun tuuli ähkyy huokailee. Yö vaihtuu aamun hämärään, vaan kuinka sitten kävikään. Jo loppui musta metsä tuo, auringon valon kukkain luo. Lepuuttamaan käy jalkojaan, nyt Muumi Peikko iloissaan, vaan mikäs nuppupää se tuolta esiin pilkistää? Noin kuinka savupiippu on nyt mamman kodin mahdoton, ja Muumi Peikko laikahtaa keskeltä kukkain sanoa rinnettä ylös ihmeissään, vaan kuinka sitten kävikään.
se aivan muuta olikin kuin mamman koti. Mymmelin. Hän näki koltun juovikkaan vanhalla läkkipurkillaan. Seitki. Pikkusisko myy. Juuri eksyi, metsään menehtyy. Vaan muumipeikko vastasi. Rauhoitu rakas mymmeli. Kai joku konnamainen mies sen kätki. Purkkiis, kuka ties. Käy mukaan sisään ryömitään. Vaan kuinka sitten kävikään. Toisella puolen pian he on, se purkkikunnon pohjaton. Ei jälkeä he myystä nää, rannalla joen pörpää, vain istui louska yksikseen. Kaloja onkin itselleen. Se murisi, häiritä ei saa, tuo juoksu mitä toimittaa. Pian pois se puree. Säikäyttäen huus mymmeli, ja luolaan näin ne ryömi, ihan pieninään. Vaan kuinka sitten kävikään. Ei pikku myytä siellä näy, vaan tuuli kaikkialta käy. Ja ulvoa tukkaa tuivertaa, se mymmelin ja täynnä maa. Kauheita järkeleitä niin on silmän kantamattomiin. He ryömii kiipee, mieli ois jo muumipeikon päästä pois. Voi mymmeli ei koskaan vie, nyt enää mamman luokse tie. Pois täältä päivään heleää. Riemuin siivoo parhaillaan, suur hommuli, kai luullessaan jo joulun tulleen. Kepittää ja käyttää pölynimiä, imurin kita hirmuinen. Nielaisi muumi peikon sen, ja maito mymmelikin pien, sai letkuun mennä saman tien. Lens mymmeli ja maitokin, sai pelko peikon sekaisin. Hän huutaa, mamma. Raukka tuo, ei ääni kanna mamman luo. Iloisin mielin pikku myy, käy siitä ohi hämmästyy, kun kuulee kummaa olinaa, pian sakset letkuun reijän saa. No jopa smustiks muututtiin. Myy virkoi vain ja nauroi niin, et ihan hengen nauru vei. Oi pikku myy niin hauskaa hei, kun vihdoin pelastimme sun. Huus mymmeli, vaan harppailun, ja silloin kuuli hommulin. Nyt loikki ulos kolmisin, hei ikkunasta vikkelään. Vaan kuinka sitten? Ruvennut punahameessaan, väsynyt viljonka on. Kavahtaa pystyyn onneton ja surkeasti voivottaa. Nyt siitä tuli lituskaa, tokaisi myy. Vaan kauniin sen täytti, että paperiin jäi moinen mikä vain, reikä vain, kun näin lens läpi pakoon vilistäin. Pian käymme sitä etsimään. Vaan kuinka sitten kävikään?
tukka häipyi, sen jäi siihen hame punainen. Ikävämpi juttu, virkkoi myy, saa ostaa uuden. Kenen syy? Rannalle autiolle yö jo saapuu. Myrsky aallot lyö ja pöllö kirkuu. Nenä nyt on muumipeikon kylmennyt. Hän virkkaa, tahdon mamman luo, ken muutoin maidon hälle tuo. Ja silloin valon tuikkivan he näki. Keiden arvaahan, noin lamppu loisti pimeään. Vaan kuinka sitten kävikään. Hui, hattivatten siellä on. Kamala lauma loputon ja käry ukon iskemän. Se sähköä on, tiedetään. Voi polttaa, huus nyt pikku myy, ja mymmeli hyi kärventyy, kuin lentäen karkuun kiidetään. Vaan kuinka sitten kävikään. Vain yltyi raivomyrskyn sen ja vettä satoi kaataen. Myy virkkui. Huh, nyt hukuttiin. Ja sateen varjon osti niin. Ja mymmeli hän meränmaan. Mereksi muutti itkullaan. Vaan yö kun vihdoin häviää, pian päivä pienen lämmittää. Ja katsos, pilven reunantaa. Kaks muumikorvaa kohoaa. He avun saisko hädässään, vaan kuinka sitten kävikään. Kaik onkin vaarat vältetyt, he kotiin saapuneet on nyt. Tää kaunis kuva näyttää sen. Keskellä ruusun kukkien, näet muumimamman lempeän. Noin marjat hattuun perkaa hän. Hei, tervetuloa, hän huus. Kas maitokin, voi ihanuus. Nyt sisään rakkaat lapsette, me lasit saadaan kaikille. Ja pullakestit pidetään, vaan kuinka sitten kävikään. Voi. On kannuun maito juuttunut. Se piimäks oli muuttunut. Mut mamma lausui painolla. Tästä edes juodaan mehua. Vaan viimeinenkin aukko on. Nyt liian ahdas asunnon. Me jäätiin kirjaan, virkkoi myy. Niin käy, kun liiaks kehittyy. I spent much time in my childhood watching the Moomin Valley television show in Finnish. It was called CR.
position in a local supermarket stopped its businesses here in Finland, and I got to buy the whole Moomin collection on a DVD, which I can now watch with my daughter. And as an extra note, it has the right original voices, because a few years ago they started a rerun of it on a different channel. Once they come on TV, because they are not the right voices. But anyhow, that was a little detour. I hope you enjoyed this book as much as I enjoy reading it to my daughter. Suspect is a bowl of soup. This is the 16th edition, and it's one of the Suomen lasten rakkaimpia kirjoja, which means the most beloved books by Finnish children. It's a funny book in a sense that it's written in poems, and it's alphabetical. Are made by Helga Sjöstedt, and the first edition of this book was printed in 1947. This one was printed in 1987. Congratulations to our little
relation titled omistus, which means to whom this book is dedicated to. Pikku Mario, alussansa vasta elämäsi sun on, iloisesti asustelet rajamailla toden ja runon. Kukat sulle puhuu kieltä, jota ymmärrä ei toiset. Lähelläsi eloon erää, eläimet myös monenmoiset. Ankka, kanan poika, pääsk, etanat ja kärpäsetkin. Pikku varsa vasikka ja hiiri, joka öisin retkin. Löysi vellikattilan ja siitä maahan täyden litki. Pässi, joka tuu muutensa, tähden katkerasti itki. Unohtaa sä väist joskus nämä pienet ystäväsi. Nyt ne tässä kirjassamme säilyy läpi elämäsi. Ankka, takapuoli vankka, keinuu käynnin tahdissa, kun hän kulkee vahdissa. Ympärillä pesän, koko kevätkesän, ettei veisi munia, lapset vallattomat. Näkee usein unia, kuinka pojat somat, kuorestansa pujataa. Piipaa, kvaa kvaa. B. Bonzo, pieni leikkiauva. Punainen on kielisen, sylinsä kun sen saa vauva, niin on hyvä mielisen. Kyllä vauva naurattaa, pontsoa kun rutistaa, sylissänsä niin kuin lasta. Itsekin on lapsi vasta. Se. Kot kot. Kanat kaakattaa, kutsuu naapurin kaalimaa, muttei sinne mennä saa. Aidantaa. D. Dilliä ja piparijuurta äiti kasvattaa. Kaksi etanaa niin suurta, nähdäksensä avaraa maailmaa. E. Emokissa pentujansa hellästi vaalii, ahkerasti kaikenlaista ruokaa niille haalii. Jos sä katsot kiltisti, ei emo siitä suutu. Mutta älä sormellasi kissan poikiin puutu. Vähän jos vain leikitellen edes niitä kosket. Kissan selkä köyristyy ja pullistuvat posket. Ole siksi varovainen kissan poikiin nähden, ettei kissa raapisi sua poikastensa tähden. Pääskynen, lintu pieni, liiviniekka. Egypti on etäinen, tulinen on siellä hiekka. Pitkä matka on, maan vaara on. G. Koljatti on isokat. Torilta sen osti Matti. Tällä meidän Goljatilla karva on kuin silkkivilla. Silmät keltaiset kuin kulta. Toisinaan ne iskee tulta. Silloin arvaan, että kissa onkin oikein suutuksissa.
ravaa, kiire on. Kuule kulkuset kilkattaa, kaviot polkkaa soittaa, koti jo kauas katoaa. Lentoja heppuli porhaltaa, kumpihan kilon voittaa. Heppuli huimasti juokse, vaarin ja mummelin luokse. Juokse hepo hiljaa, kannat pikkusiljaa, kanna kotiin saakka, kevyt kallis taakka. Juppe koira pihassa. Oikein vihassa. Miksi paukkuu tallin ovi yhtenään? Eikö ole ketäkään, joka tarkastaisi, onko siellä varas? Pieni juppekoira. Sen lailla, jospa voisin huolta vailla, iloisesti vaeltaa pitkin maailmaa. Silloin lennellään mä voisin, kastetta ja mettä joisin. Saisin syödä hunajaa, kuinka upaisaa. Sä puske emäntääs, sievästi hyväilet hänsä, painaen käteen pääs. Kuules uutiset iloiset, heiniä noudan taas. Naurit kymmenkiloiset, kannan karsinaas. Lumikki maitosi mainio, juoma on lapsusten. Odottaa sinua vainio, voi kukan keltainen. Sametin pehmet ja sakea, nurmikko siellä on. Apila heinän makea, silti on verraton. Lumikki makea maitoja, viili on tuotteitas. Ethän kaatele aitoja, kuopien sorkillas. Ympäri niin kuin villitty multaa, muista se. Käytös siivo ja hillitty sopii lehmälle. Mehiläisten mökistä kuuluu kova pörinä. Työ ja touhu siellä on, melu vallan tavaton. Kuningatar komentaa, siivekästä armeijaa. Herkullinen hunaja, talveksi on tallella. Mutta vielä kannetkin tehdään vahakennoihin. Että säilyy varasto, silloin onkin talvi. Porsas on, veli vallaton, pikapinko ja lyhyen läntä. Nyt kerronko, mitä kerkes jo tuo vikkelä kippura häntä. Sille ruokaa vein, pukin pienentein, lätin ovea raotin hiukan, sekä svinkaisi, pois pinkaisi, ajon aloitin pitkän ja tiukan. Yli peltojen kävi kulkusen ja alitse aitojenkin. Puro ilmaantui. Niin kuin ylitse ui, niin voittain esteen senkin. Epätoivoinen oli yritys sen, pian itsekin se sen huomaa. Näet porsaani on ahmatti, usein kaipaa sen.
Minä langasta tein ansan ja panin syötiksi porkkanoita. Nyt allella on niku vallaton. Ei vikkelä viisasta voita. Oo. Oli Otto pojalla 3 kania. Yksi niistä nuhan sai, siihen tukehtui. Toisen popsi koira kai, kolmas pakoon ui. Nyt ei ole Otolla yhtään kania. P. Pelle pässi. Päkäpää. Kaikki 4 käpälää. Yhtä aikaan ilmaan nakkaa, sarvillansa puita hakkaa. Katsos tuota veitikkaa, meräjän kun auki saa. Juoksee minkä koivet kantaa, kohden kotipuron rantaa. Pyykkipata siellä on, pelle poika vallaton. Ottaa vauhdin aikamoisen, puskee kerran jopa toisen. Voi surkeutta ja kamalaa. Pata kumoon kumsahtaa, pyykki vaatteet pahoin palaa, pelle palaa kotiin salaa. Kyllä äiti hämmästyy, eikä arvaa kenen syy, palaneita koipiansa, pelle nuolee tuskissansa. Sanoo isosika, missäs oikein nyt on vika, kun ei ole possuilla ruoka halua. Vastaa pikkupossut, eilen meiltä kastui tossut. Nyt on nuha kamala, joka pojalla. Muori ei saa. Kukaan sitä kiinni ei saa, vaikka kuinka yrittää. Muoria niin vikkelää, olettekos nähneet ennen? Maitokuppiin tullen mennen, kärsänsä se upottaa. Hei, hurraa! Tuokaa tänne, olen pieni ystävän. Annan teille hyviä kauranjyviä. Tipu, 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 tipu. Tipu, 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 tipu. Tipu, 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 tipu. Tipu, tipu, piipertäjät. Kannan teille isot läjät. Ruohaa niin rehevää. Ruokaa mehevää. Ulla pieni karitsa, villakirja vantra, emon lemmikki. Vihreällä niityllä, paimen tytön perässä, kulkee killisti. Eipä Ulla olekaan mikään tuhma lapsi. Kukkia ei polekaan, niitä poikki napsi. Ruoha on vaan ruokanaan, raitisvesi juomanaan. Tahtoo pikku Ulla, suuremmaksi tulla. Vellamo on vasikkamme, kovin sitä rakastamme. Ajatteles tuota lasta, kun se pääsi karsinasta. Niin se heitti iloissansa, ilmaan takakoipiansa. Eikä huomannutkaan, että pian maalla oli vettä. Vasikalta nahka kastui,
kun se lammikoihin astui. Mutta turkki kuivui pian. Karjakko pois harjaslihan. Missä oli makeata riisivelliä. Olipa myös puuropata, kelpas kelliä. Päälle moisen aterian maa pullollaan. Hiiri kiiruhti kimpian kohden koloaan. Äkäinen on vuohipukki. Aidan luona ruusu kukkii, hupsis, hupsis, kumoon rämähtää. Aita puskiessa pukin, ruusupensas koreen kukin, kaunis kyllä on, mutta ei vaaraton. Piikit pistää pukin nahkaa, kun se lentää päätä pahkaa, pensaaseen kontilleen. Sarvipää, kun se maata myllertää, multa pölyää. Station.